Tehdään taas. Laitettiin äsken pauselle, meni sekaisin Part 2 tulee siis. No niin, ja jatkuu. Joo siis. Jatkuhan samasta kuvasta. Joo siis sitten kun buffi tulee, niin mennään. Ootas. Mä pelaan 13. Meikä ei pelaa pitkä aikaa, niin pelaan 6. Mä en osaa, me osaan vaan 12 pelata. Noin. Tästä ei voi tippua. Oho, nyt se toimikin. Joo siis. Laittakaa kommentteja, jos oli kiva. Tuskin tästä edes tuli kiva. Ja tykkäyksiä myös vaan. Niin. Kommentoikaa mit mä voitais ihan viitavaa tehdä seuraavaksi tässä. Meidän videoissa. Niin ja onhan GTA IV mulla, niin voitte siitäkin sanoa viidemmät teoksi. Ei voi tehdä. Voitte laittaa viestiä. Eikä kommentoikaa. No, kato onks bussi tullut. Ei, se ois kyllä heitellä. Meikällä on 4 tonnia. Pakastetaan sit rahaa. Joo, me näytetään pari. Ei se oo pakastimesta, se on säästö. No niin. Se aseet pakastetaan. Niin joo, maatilalla voi, mut siitä ei kyllä hyötyä periaatteessa mitään. Ei niin. Jos haluaa toisen aseen. Ja siis sit kun kuolee, niin voi mennä hakee sen aseen. Niin. Tai feilaa niin. Älä nyt jää maahan. En. Me olin äsken tuolla lumpikuojassa pelleilin. Tää sitten välttämättä näy hyvin. Puhelimella kuvataan. X-Powerilla. Kamera on vähän rikki. Täällä on... Hei, buffiri! Joo. Täällä on hirveä lauma, tapan niitä. Thank you very much. Mullakin on nää pyyttoni. No mulla on reis täydet. Breikauttaa täältä varmaan kun. Oho! Ui. Tule! Joo, lataan. Boksi on lähtenyt. Minneköhän boksi meni? Joo. Tässä ei... Siellä kommentteja, miten se tuon jälkeen lähtee, että se boksi kun lähtee tuolta, niin jos kertoisitte. Niin, että mihin se yleensä on mennyt. Tai menee. Tarvoispaikassa ei, sähköpaikasta ei oo, maatilalla ei oo. Se on yleensä alkupaikassa saattaa olla. Niin. Yleensä se on mulla ollut alkupaikassa. Mut ei oo ikinä kyllä nähnyt sitä siellä. Etkö? Mulla on reis täydet, Mulla on tyypeet 2500 ja pyykilis 6/76. Empty. Joo siis. Oottakaa hetki. Joo, jätetään ihan vähäksi aikaa vielä. Käydään kattoo onks boksi täällä. Tuota ovi! Sulla on enemmän. Aitte. Meillä on melkein sama verran. Sulla on enemmän kumppi. Ei oo nyt paha. Sä avaat sitten seuraavan. Kai nyt jos boksi on siellä. Ei oo. Oho. Hei muuten täällä on se yksi osa. Täällä on osa. Ei ollutkaan. Yleensä tuolla on ollut. Hei oo.
Ei ollut, mikä toi? Zombi. Atte, tuuppa kattoo, tai siis Atsumatsu. Kato, täällä on tämmönen haulikko. Joo, se voisi olla hyvä. Ihan surkea. Mut on toi nyt näin pienellä roundilla hyvä. 201 tappaa. Yhdestään. No koska se oli kitumas. Joo, kyllä tää on kyllä nyt ei oo hyvä. Jos täällä olisi kehityskone, niin mä kehittäisin Pythonin. Mut täällä on kyllä kehityskone. Joo, mut... Se on vähän vaikea saada. Niin, auki. No siellä sitä vaan sen Star Wars-paikan, mikä se nyt Jack-paikka ollenkaan. Niin, siis me sanotaan sitä Star Force-paikkaa. Koska se on semmonen valkoinen ja... Niin, se on Star Force. No se. Oli semmonen... Vaan. Niin keksittiin semmonen nimi sille Star Force. Joo. Jos nyt saatais maksammot, mä haluaisin mun Pythoniin maksammot. Joo, eikä vähän sulla kuuluu tehdä. Ai hele! Hei, poika! No niin! Instakin. Se räjähti. Mikä paikka nyt tuli? Ai niin, Star Force. Tuu ulos! Älä ammu niitä. Nimittäin sit kun saadaan maksamut täällä. Ui helvei, kun me nyt tuolle. Joo, jos... Älä sit mene rynniin. Ennen kuin tämä ovi. Joo. Nopein, ennen kuin bussi lähtee. Me. Mä venaan, et saadaan maksamut. Ei tarvi, hei, se silti saadaan. Siis joka roundin lopussa sais aina 100 ammusta. Liian helppo peli. Ei, me jäi jumittaa! Jes, pääsin. Kantis tulla joo. Joo, oon jo. Ja pääsin pois Tulee sieltä. auttamaan. Mä olin jonkun oven takaa. Oo, totta nyt. Mulla on nyt toi iso juttu ja tää on harava. Tää toi mikä onko. Tarkoitatko se tälleen? No, joskus se toimii tolleen se glitchi. Kokeillaan. No, ai hele. Rovas. Me haluan oikeesti maksaa mut. Hei, me yritettiin Uffi. Noniin. Noi täällä on maksaa. Jes, ota! Kiva kun hei, nyt Uffat pitää. Niin! Mä oon Uffissa. Ei täälläkään. Sano jos Kiva löytyy. kun tossa ei saa tuollakaan. Jos täällä olisi kehityskone, niin mä olisin jo kehittänyt Pythonin. Missä on oikeesti se käsi? Tarkoitatko se tälleen? Niin, joskus tuo glitchi tolleen toimii. Oikeesti, mitä helee? Missä käsi on? Katsotaan. Aha. Niin. Mä sanoin. Koita nyt etsiä se katso. Joo, nettimässä, jos löytyis. Sit kun sä oot maksaa, mutta älä heti ota. Nimittäin mä haluun ladata mun Pythonin. Käytä sit sun haulikkoa. Käytän. Joo, jos mä saan kuulla nyt just tuotteista, niin mähän kokeilla tuohon vaikka.
paljon tää video kestää? Joo, 10 minuuttia. Joo, tää loppuu.